Tässä videossa näytän sinulle, miten voit poistaa Instagram-käytteesi. Aloita avaamalla Instagram-sovellus, jonka jälkeen sinun täytyy mennä profiiliisi klikkaamalla profiilikuvaa. Tämän jälkeen klikkaa 3 viivaa yläkulmassa, jonka jälkeen pääset asetuksiin. Seuraavaksi sinun täytyy mennä tilikeskukseen klikkaamalla tätä ylintä vaihtoehtoa tässä, jonka jälkeen scrollaat alas, kunnes löydät henkilökohtaiset tiedot vaihtoehdon. Nytten klikkaa alinta vaihtoehtoa eli tilin ominaisuus ja hallinta, jonka jälkeen valitse, että käytöstä poisto tai pysyvä poistaminen. Sitten sun täytyy valita tili, jonka sä haluat poistaa. Otetaan vaikka tämä. Ja sitten meidän pitää klikata poista tili. Ja sitten me voidaan jatkaa. Ja nyt me vaan valitaan syy. Otetaan vaikka minulla on jokin muu syy, jonka jälkeen klikkaamme jatka. Ja nyt viimeiseksi sinun täytyy klikkaa jatka, tai sä voit valita jotain näistä tiedoista. Mutta kun sä klikkaat jatka ja laitat sun salasanan ja tälleen, niin sitten sä oot onnistunut poistaa sun Instagram-käyttäjäsi. Kiitos kun katsoit.